Se on sunnuntai-aamu. Olen tässä Canon Beachillä vielä, mutta ruvetaan tekemään lähtöä kohti Seattlea ja sitten siitä Kanadaan. Huippuviikonloppu on kyllä ollut. Hauska autoretki oli eilen ja nyt ei muuta kuin pakkaillaan tässä ja sillä aikaa kun me pakkaillaan, niin voitte nauttia mahtavasta maisemasta, joka on tuolla takana. Mitä näet, Petri? Näin näen jonon. Millaisen jonon näet? Todella pitkän jonon. Ja sitten poliisit. Sen pussia varten ostaa ihan juomista. Kuuma. Kovasti tehdään lähtöä kohti Kanadaa. Ollaan jälleen täällä Seattlen lentokentällä. Tämä Seattlen lentokenttä näyttää olevan se paikka, josta kaikki meidän kaikki meidän kuljetus lähtee. Ihan sama mihin päällä on menossa. Tuo on varmaan se, millä me itse asiassa mennään. Petri on hakemassa vielä vettä, vähän rahaa. Kohta lähdetään kohti Kanadaa. Vancouver, Kanada. PC. TPDE. HE. TGJ. VVVV. Meille etsii passia. Meillä on tässä nyt Kanadan rajalla ilmeisesti jonkunnäköinen tarkistus. Käännetään. Reissun teema, ruuhka, jatkuu edelleen. Tällä kertaa niin kuin kolarin ansiosta.
Petrin kaljanurkkaus. Tänään meillä on Red Rock Golden. Ihan hyvä. Ollaan Vancouverissa. Ollaan oltu täällä nyt 1 yö ja ollaan tämmöisessä todella nuorekkaassa hostellissa. Hyvä meininki. Näköjään tossa pätkässä ei tallentunut ääni, joten siitä ei saa oikein mitään selvää. Ajatuksena oli tuossa kohti, että oltiin oltu Vancouverissa pari päivää ja seuraavana päivänä jatkettiin matkaa taas kohti Victoria, josta on sitten varmaan seuraava jakso. Joten tämä jakso on nyt niin kuin loppumassa tähän. Ja sen sijaan, että kuulette tuon juonnon, niin voitte katsoa lopuksi hienon timelapsen.